Hyvät Vaasalaisia Infon katsojat, vastaan ylläpidon kysymykseen suoraan kameran välityksellä. Minulla ei ole minkäänlaista koulutusta kameran käyttöön eikä muutakaan siihen liittyvää, mutta käytän yleensä ihan yksinkertaista kaavaa kuvauksissa, joka tuntuu toimivan. Eli heti alussa kerrotaan mitä, missä, milloin. Se on melko tärkeä asia. Sen jälkeen yleensä kamera kääntyy tänne vasemmalle, jossa on jokin muu seikka, mahdollisesti haastateltava. Sen jälkeen olemme kuvassa jälleen yhdessä ja kun kuvaus lopetetaan, kamera kääntyy yleensä minusta katsoen vasemmalle, teistä tietysti oikealle ja itse hiippailen tältä toiselta puolelta pois. Tämä on yksinkertainen kaava, eli mitä, missä, milloin ja lopuksi kiitos. Kiitos.